Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa pelataan Esko Olivettäjä vastaan 1v1. Ja mä lupasin Eskolle, että jos se voittaa, mutta saa mulle 3 hunaa, eli 300 euroa. Joten mennään suoraan videoon. Muista tilaa kanava, jos uusi. Ja jos mä saadaan 300 tykkäystä videolle, niin mä haastan Levan. Ja mä oon sillekin 300 euroa velkaa, jos mä häviin sille. Oot sä valmiin? Esko, sä saat 300 euroa, jos sä mut ounaat 1v1. Otetaan 7 poikki ja ping pong, eli 2 pisteen erolla pitää voittaa. Oot sä ready? Mennään vaan. No mitä sä veikkaat silleen, voitaks sä mut 1v1? Voita. Mä oon juonut 3 megaforcea tänään, niin nyt lähtee. Älä pelottele. Okei, onks sulla tää pumppu ja SMG? Hammer ja Thunderburst. Okei, laitetaan sulla 80 HP, niin voi vetää jotain hienoja sotteja, tiiätsä. Okei. Sit lähdetään työstämään. Sä oot 300 euroa rikkaampi, jos sä mut voitat. Mä oon vähän kummo. Helppo, kiva. Mä en oo sit ottaa köyhä tän jälkeen. Ei vittu, älä sano noin. Oho! Ja eka rundi. Siis mä en oo lämpeny ollenkaan siitä. Mä tulin niinku ihan suoraan, tiiä, että sä jääkylmänä niin pelaa. Et sulla on kyllä oikeesti hyvä chanssi. Oh my god. Mä ees puhu mitä mä tryhardan. Tryhardko? Siis mä oon oikeesti aika muksu päällä silleen. Wow, ei mä missasin. Mä oon oikeesti aika muksu päällä, vaikka mä ihan sormet jääs. Oh my days! No juu, anna vaan. Äijällä on BH. On salaa. Mitään salaa löytyy jotain pientä tommosta cheatteja. Missä sä oot? Äijä alhaalla. Kyllä. Meillä löytää täältä ylhäältä. Mä tuun täältä edit korsella, oot valmin. Okei, vedetään yks Dudesonin källi pompahus tosta. Ota edit. Okei, mua ei vielä jännitä ollenkaan. Siis se on siinä kohtaa... Ui saakeli karket. Siis se alkaa siinä kohtaa jännittää aina, kun oikeesti peli on silleen tasainen. Tiedätkö, mä oon johon 1-0, niin mua ei vielä jännitä ainakaan toistaiseksi ollenkaan. Kädet rupee tarise. Ei saa, keli. Ei. Mä lipsahi. Onko mä vedän minit ihan varmuuden? Ai tässä on minejäkin, mä en staju. Mä en oo pomannu näitä. Oh! Come on! Ai on parempi pingi. Parempi pingi. Mulla on 16 pingi, mä myönnän mulla aika pyörää. Ei! Mä missasin editin silleen. Mä en saanut soti äsken. Okei, nyt mä oon ihan Tanelin jääs. Oot sä äsken saanut muhun yhtäkään sottia vielä? Oon mä hitannut yhä. Eikö niin, ootti, totta. Okei, mä tuun täältä. Ei! Ei! Mitä? Oi. Se meni rikki se builli. Joo. Okei. Anna vaan henkiset suoraan. Onneks tänään on FNC ja pääsee. Pitää vähän egoilla. Saa confidencea. Okei. Sä oot taas siellä alhaalla. Niin onkin. Se on siis sulla koko ajan haitti, rehellisesti. Sä oot yks parhaimmista haitin pelaajista. En mä oo. Et sä ota pikokseen! Tälle kuuu! Okei, toi oli vähän kyllä ikävä. Mä en enää tee tolleen, toi oli oikeesti. Siitä on tullut paha mieli. Mä löydän itteni TikTokista nyt. Oh my god! Joo. Okei, 4-1. Arskel on cheatit päällä nyt. Juu. Let's go. Mä oon täällä toivon. Aro ready? Ootko? Onko Venäma tuu? Oh my god! Mitä toi oli? Ok, nyt on oikeesti. Mulla saattaa löytyä aimbotti tai jotain. Tää on joku trollivideo. Trolletaan Eskoa häkeillä. No edit korsel nyt sinne. Missä sä menet? Mitä sä oot siinä? Mulla ei toimi legendisti audiot, mitä? Ai, antaa toksisen ällän vielä. Oi. En mä jaksa. Sulla on vanhan miehen aimi. Minkä ikäinen sä oot? 42. What? Oot sä oikeesti niin vanha? Oh no. Eikö sä kuule mun äänestä? No kyllä mä kyllä kuulen, Louki. Mä en jaksa, sä otat mut kiinni! Anna vaan. Oi. Onko nyt tapasta? Oh my, siis sä saatat aika hyvin noit raidihitit. Mä vedän kyllä minit. Ai mullakin on minä, mä taas unohdin. Okei, mä chokeen mun editit nyt kyllä. Ihan. Mitä mä teen? Ei, siis mä chokeen.
Jos sä mun voitat, mä oon 300 euroa köyhempi, niin mä en saa legitisti haettua mun uutta autoa. Mulla on huomenna autonosto. Siis vittu, mä oon velkainen rotta kohta. Se on vietävä arskan pullot tänä. Voi saatana. Ota, kukoi! Ota vaan! Ota miten vaan! Sä annat tolla noin hyvin? Jokainen luoti osuu. Siittaaks mä? Ai sä tuut siit tolleen, noin niinku noin A-luokan uroksena vaan. No älä viitti! Ei mä missaan! Ei ja sä oot... Tuut kaikesta läpi. Oh my god. Ei! Ei, mä en jaksa! Aika hyvin kyllä osuu täällä. No onko osut kyllä, mä... Okei, mä vedän mintsot. Mä oon tulos jo. Noin, niin mä oon tulos... Juu. Junää! Siis sä oot toi niin... Sä oot toi Sigma, että sä vaan tuut poku ja paskot mut. Pingpongi, tässä on sit pingpongi. Mikä se on? Se on nyt 2 pisteen ero. Eli jos, ei, peli, on jos peli on 6-6, niin 7 ei päädy, vaan se pitää olla 2 pisteen erolla voittaa. Okei. Okay. No, mä poinee vaan! Ai, en mä tää mitä mä plebeilen tuolla. Okei, okay, no niin, no niin, no niin. 5-6. Eikö 6-5? Eikö se sanota yleensä silleen, että niinku... Sanotaanko se 5-6 vai 6-5? Silleen, tiiäks sä? Tiiäks mitä mä meinaan? Tiiä mitä sä meinaat. Mä en oo ihan varma edes. Oh my god. Noni. Minit. Okei, okay, mä tuun. Et sä tee tolle! Nyt sä koksataa mua! Oh. Tää menee pingpongille, 2 pisteen erolle menee. Siis et sä voi 200 mua! Okei, pitäisikö mukaan laittaa HP-taulukko? Okei, mä tuun, Siis mä en ymmärrä, aina kun mä laitan mun rahaa peliin, niin mä aina otan lättyä legitisti. Mä oon voittamaton ilman, että mä laitan mitään tommosta. Tulee ne paine. Uhua! Siinä! Come on! Mä oon ylhäällä. Mä otan haiti. Ota vaan. Nauti vaan. Nauti, mä tuun jo. Full piece! Ei mä jo. Elä tee tälleen. Mä vedän minit kyllä. Mä näätiskeleen. Älä viitti, sä pääst taas ylös. Mä oon hyvä nää 90s. Mitään muuta mä en osaakka. Okei. Okay. Eradiu! Alhaalla. Herää! Mä tuun täältä! Tuu koittaa. Ei! Sä oot siinä! Et sä... Okei, vittu mulla hajoo pää! Mä en nyt enää oikeesti anna siimaa. Katokko mä... Mä pakko yrittää täysin. Joo, mä taas täällä alhaa. Kato, pappa, en terve! En mä jakso. Esko Solomus vetää nilkat tohon. Oh my god! Come on! No niin, sä oot aina tossa mun yläpuolella. Uuaa! Miten mä en saanut sitä kounia siihen? En mä jakso! Oh my god! Se oli siinä, eskö sä tällä kertaa voittanu? GGBP. Hyvä yritys! Ja mä oon 300 euroa. Eikö en mä rikkaampi oo? Mut siis, en hävinny 300 euroa. Jos sä oot uusi kanava, pistä kanava tilaukseen. Ja kiitos sulle, jos laitat tykkäyksiä. Käykää laittaa koodi arskaa kahdella loppu, item sopii. Joo, tosiaan 300 liikeä, niin mä haastan Levan samaan haasteeseen. Se on mun puolesta, morjes!